Moi, mä oon Zack. Mä oon hieroja täällä Suomenojalla. On ollut täällä vuodesta 2022. Valmistuin tasan 10 vuotta sitten tuolta Espoon hierojakoululta ja siitä lähtien on ollut hierontahommissa. Mun palveluvalikoimaan kuuluu purentalihaskäsittelyä, urheiluhierontaa, klassista hierontaa, fasciahierontaa ja kohta myös lymfahierontaa. Lisäksi mä teen myös suhkin somesisältöä ja yleensä mä oon itse kameran takana. No ehdottomasti työkaverit. Ylipäätänsä suhk on yksi iso perhe. Täällä on ihania tyyppejä ja hienoa olla osa tätä perhettä. Mä käyn aika aktiivisesti kuntosalilla. Sen lisäksi mulla on 2 pientä koiraa, joiden kanssa mä käyn aika usein lenkillä. Jos nyt tätä voi harrastukseksi sanoa, mutta kuvaaminen ja editoiminen on intohimo. Tykkään siitä tosi paljon. Se, että saa auttaa ihmisiä, myös se, että mä rakastan tätä alaa ja se on mulle intohimo. Myös se, että tässä työssä pääsee kohtaamaan erilaisia ihmisiä ja kuulemaan erilaisia tarinoita ja keskustelemaan mielenkiintoisista aiheista. Itse asiassa mä aloitin nyt The Sopranos. Sitä mä oon nyt katsonut, niin voin sanoa, että aika paljon ehkä 70-80-luvun musiikkia. Mun lempibändihän on Pink Floyd, System of a Downista, Beatles, kaikki uppoo. Ehdottomasti Japani. Tokio jätti aikamoisen vaikutuksen meikäläiseen. Käyn ainakin 5 kertaa viikossa saunassa, niin täytyy kyllä sanoa, että sauna on mulle se palautumisen lähde. Kyllä mun täytyy sanoa, että äidin tekemää armenialaista ruokaa, mutta pasta kyllä on kans aika korkealla, varsinkin pasta carbonara.